Sovititte aika hyvin roihulla. Niin taidettiin. Ja ihan ilman sun apua. No, niin. Mut hei, mulla olisi teille paljon lisää keikkaa. Pääsisitte ulkomaille. Ne roihun kansainväliset vieraat oli tosi innoissaan teistä. Kiitos, mut me ei enää keikkailla. Mitä? Miksi ihmeessä? Niin. Oikeastaan, kun meillä on vähän niin kuin omat suunnitelmat nykyään. Niin kaste, Helmi. Me osataan itse päättää, mitä me halutaan tehdä. No niin. Mä oon aina tukenut sua. Mä oon aina kannustanut sua parempiin suorituksiin. Mut mä pärjään myös ilman sun apua. Et oo tosissas. Aiot sä noin vaan heittää meidän kaiken menneisyyden ihan niinku ikkunasta ulos. Mut hei, tää ei johdu susta. Tää johtuu musta. No just joo. No, en mäkään kyllä oikeastaan sua jaksais enää yhtään katella. Turha pyytää enää mihinkään.